Tervetuloa Sevendos podcastin ensipurjehdukseen. Eli tämmöinen rento keskustelu tässä minun Tuomas Leppilammen ja Niko Kivelän kanssa. Terve Niko. Terve. Esitteletkö itsesi alkuun nopeasti? Toki. Mun nimi on Niko Kivelä. Mulla on aika paljon työhistoriaa takana. Tällä hetkellä työskentelen firmassa nimeltä SOK, eli se on niin kuin S-ryhmän niin kuin se prosessori siellä keskellä, mikä tehostaa kaikkea. Mulla on historiaa sen verran, että nyt teen SOK:lla töitä ja sitä ennen tehnyt Finnairilla ja sitä ennen verkkokaupassa. Että mä oon joskus vitsaillut, että mä harrastan tämmöisiä ikonisia suomalaisia yrityksiä. Kyllä. Eli tänään keskustellaan tulevaisuuden työidentiteetistä ja että miten digitaalisuus muovaa meitä. Meillähän on pitkä historia jo näissä asioissa, niin se on mielenkiintoista nyt miettiä sitä, että mihin me ollaan menossa. Joo, mehän ollaan alun perin tavattu DevOpsin merkeissä ja se on itsekin kun miettii, että minkälainen ura mulla on ollut takana, niin mä teen aivan eri asioita kuin mä aloitin silloin 21 vuotta sitten. Niin mä oon tehnyt niin monessa niin kuin erilaisissa roolissa ja erilaisissa firmoissa ja välillä niin kuin tukenut yrityksiä, välillä niin kuin tehnyt tuotteita ja välillä niin kuin johtanut ihmisiä ja välillä ollut se syvä asiantuntija. Niin mitä se tietotyöläisyys niin kuin on? Se on todella mielenkiintoinen asia. Mun mielestä nykyään niin tietotyöläisyys on, se on kokemusperäinen asia, että sä et voi oppia, vaan se pitää kokemuksen kautta kartuttaa. Joo, hyvin ajateltu, että tietotyöläisyyshän omalla tavallaan mä sanoisin, että se on vähän niin kuin sitä, mitä IT, puhuin aikaisemmin, kun sukulaisuudet kysyi multa, että mitä sä teet työksessä. Mä sanoin, että mä oon tietokonetyyppiä, mä oon IT-tyyppiä. Ja nyt se informaatioteknologia jotenkin sitoo ehkä mun mielestä, että se tiedon jalostaminen ja niin kuin sen tiedon käyttäminen, niiden insightien saaminen siitä tiedosta, niin se on paljon enemmän kuin tietokoneita. Se on just niin kuin sanoit, että siinä on se kokemus, sekä kokemus siitä, että miten ihmiset toimii, miten ihmiset käyttäytyy ja just, että miten me toimitaan tiedon kanssa ja tiedon avulla. Ja tänään mietin just sitä tietotyöläisyyttä myöskin sitä kautta, että meillä on älykkäitä työkaluja ja se tulee vaikuttaa meidän identiteettiin, meidän itsetuntoon, tällaisiin asioihin. Miten sä käytät älykkäitä työkaluja, jos käytät? Joo, mä vähän niin kuin mietin tätä, että mulla oli tähän hyvä niin kuin pohja, että kun puhutaan niin kuin tämmöisistä älykkäistä laitteista, niin nehän on nykyään niin kuin integroitunut täysin meidän elämään. Sitä kutsutaan, että se on niin kuin, onko se 4. teollinen vallankumous, kun sitä ennen oli teknologia, sitä ennen oli massatuotanto ja sitä ennen oli höyrykoneet. Niin nyt se niin kuin, miten minä käytän niin kuin älykkäitä laitteita, niin ehkä kysymys onkin, että missä minä en käytä, koska ne on kaikkialla. Että mulla on herätyskello kännykässä ja mulla on niin kuin tietokoneessa kaikki on niin kuin, kaikissa softissa, mitä me käytetään, on tekoäly. Ja niin kuin, nyt jos ostat jonkun jääkaapin, niin siinä on niin kuin, tekoäly suunnilleen kiinni. Kyllä niin kuin, mun mielestä niin kuin jokainen, minä mukaan lukien, on vähän niin kuin tietotyöläinen nykyään, koska kaikissa firmoissa käytetään niin kuin ohjelmistoja helpottamaan työtä. Mutta siihen alkuperäiseen kysymykseen, niin mä käytän ehkä niin kuin eniten just, varsinkin nyt kun tekoäly on tullut, niin semmoista niin kuin tosi paljon sparrikaverina. Että jos mä vaikka kirjoitan jonkun artikkelin, niin mä saatan syöttää sen tekoälylle ja kysyä, että mitä kulmia tästä puuttuu. Mä saatan käyttää myös jotain vaikka kieliä sun tarkistamiseen, mitä en yhtään häpeile, koska mä en puhu niin kuin natiivisti englantia, niin se on ihan armollista, että mä saan korjata mun pilkkuvirheet. Joo, ja just tämä avoimesti, ja tähän mä vähän niin kuin haluan ja nappaa kiinni, että tämä älykkäiden työkaluja, ja varsinkin nyt kun on tämä tekoälybuumi, niin sen myöntäminen,
Joo. Että minä myönnän käyttäväni tekoälyä päivittäisessä työssä, niin se on mielenkiintoinen juttu, miten se vaikuttaa ihmisen identiteettiin tosi eri lailla, eri ihmisiin. Mä just olin tällaisessa haastattelussa, tämmöinen nuori ruotsalainen mies, joka tekee tutkimusta Aalto-yliopistolla tekoäly tai tämmöisen älykkäiden työkalujen vaikuttamiseen hinnoitteluun. Eli että miten hinnoitellaan ihmisen esimerkiksi työn arvoa tai laitteiden tai palveluiden arvoa silloin, kun niissä on tekoälyagentti. Joo. Ja se herätti minussa sitä just ajattelua silleen, että joissain tilanteissa, jos mä sanoisin, että mä menin konsulttina vaikka johonkin myyntikeskusteluun, ja silleen, että minä käytän muuten aika paljon tekoälyä. Mä en usko, että se on eduksi mulle asiakkaan silmissä. Kontra, jos mä myyn jotain palvelua, digitaalista palvelua, ja sanon, että tämä palvelu käyttää tekoälyä, niin silloin asiakas saattaa olla niin kuin enemmän innoissa ostamaan sen. Joo. Minkälaisia ajatuksia sinulla herää tästä niin kuin arvosta ja tämmöistä asioista? No sehän on ihan itsestään selvää, että kaikki käyttää tekoälyä ja kaikkien pitäisi käyttää tekoälyä. Mutta se on niin kuin jännä, että miten jos ihminen käyttää tekoälyä, niin se on niin kuin sen ihmisen arvosta pois, vaikka ne työkalut, mitä me vaikka myydään tai käytetään, on ihmisen tekemiä. Jos sen tekoälyn pistää sinne, niin se on yhtäkkiä ok. Mä teen työkseni semmoista, että mä koitan niin kuin löytää ja tehostaa tiimien toimintaa poistamalla sitä niin kuin turhaa ja niin kuin wastea sieltä niin kuin prosessista ja löytää niitä pullonkauloja. Niin sanon tälleen, että jos me ollaan jo nytten palkattu niitä parhaita tekijöitä koko Suomesta, ja jos tiimien koko ajan vaan entisestään kasvattaa, niin sehän luo vaan lisää kompetisuutta. Niin tekoäly on niin kuin ihan luonnollinen asia, että millä me niin kuin tehostetaan sitä työn toimintaa, koska on jotenkin naivia ajatella, että miksi me ei käytettäisi tekoälyä. Mutta tekoälyssä on niin kuin semmoinen tosi vähän niin kuin liian hype-asia, että sehän on vaan työkalu, mitä me käytämme. Se ei ratkaise mitään ongelmia, vaan sen pitää olla meidän apuri ja meidän niin kuin apuväline. Pahimmassa tapauksessa se muuten niin kuin jopa niin kuin heikentää meidän arvoa, niin kuin sanoit. Joo. Jos mietitään tietotyöläisyyttä ja vähän sen niin kuin tämän tekoälyn ja muiden niin kuin ympäriltä, että niin kuin tiedon jalostamista ja ymmärtämistä ja tällaista, niin mulla on noussut sellaisia ajatuksia, kun mä keskustelen mun parikymppisen pojan kanssa, joka on niin kuin yliopistolla opiskelemassa varhaiskasvatusta, ja me mietitään niin kuin kasvattamista, niin kuin silloin kun sä kasvatat lapsia, silloin kun sä oot oikeasti päiväkodissa duunissa, niin silloin ei paljon tekoälyagentit auta ja muuta, ja ne on kuitenkin siitä niin äärettömän tärkeitä hetkiä meidän yhteiskunnan kasvussa, kun me kasvatetaan lapsia. Niin tiedon käsittely ja tiedon niin kuin jalostamisen taidot, jotka on ihan hirveän niin kuin vahvasti meidän arvoa lisääviä, niin mulla on tullut mieleen se, että mitä enemmän me pystytään kuitenkin sitten menemään näiden työkalujen ohi ja niin kuin sinne toiselle puolelle ja ymmärtää sitä empatiaa ja ymmärtää sitä, niin kuin, miten me ihmiset toimimme, niin sehän ei mene pois. Ei. Just kun sä sanoit tuossa, että poistetaan wastea esimerkiksi, joka on kuitenkin, jos puhutaan tästä, että miten me ollaan tultu tähän niin kuin teollisen vallankumoukseen ja massatuotannon ja näiden kautta, niin se on Toyotan ajatuksia. Joo, Toyotalta tulee lean-ajatteluja. Niin, eli lean on vielä vahvasti mukana tässä näin. Jotkut asiat kuitenkin sit kantaa tuolta vuosien yli, tai vuosikymmenenkin yli. Tuo on kiva, kun mainitsit nimenomaan niin kuin leanin. Se, mistä mä oon ollut viime aikoina todella niin kuin innoissani, on se, että kun vaikka nyt puhutaan paljon niin kuin tekoälystä sun muusta, niin sehän on ensimmäinen asia vuosikymmeniin, millä me voidaan tehostaa niin kuin yksilöiden tehokkuutta käyttämällä pelkästään teknologiaa. Niin. Aikaisemmin käytetty niin kuin Agilea tai Leania tai DevOpsia on enemmän semmoisia prosessiajatteluja sun muuta. Ja tämä on niin kuin ihan luonnollista, että me niin kuin käytetään kaikkia tämmöisiä apuvälineinä, niin
on aina puhuttu, että niin kuin data on se kaikkein tärkein ja data on niin kuin sen tietotyöläisyyden niin kuin ytimessä. Niin ihmisen kapasiteetti, niin eihän me voida tulla paremmaksi niin kuin datan käsittelyssä kuin tiettyyn pisteeseen asti, ellei meidän aivokapasiteetti jotenkin niin kuin yhtäkkiä kasva ja siihen kestää niin kuin satoja tuhansia vuosia. Kyllä. Niin se on ihan luonnollista, että niin kuin tämmöisiä asioita, millä me niin kuin autetaan niin kuin meitä keskittymään oikeisiin asioihin. Joo. Tämä on niin kuin just tämä, nyt jos kiteyttää vähän, että tämä nykytila, missä me on tietotyöläisiä. Joo. Me ei ehkä välttämättä identifioiduta enää niin vahvasti siihen niin kuin teknologia edellä niin sanotusti, vaan meidän pitää olla empaattisia, meidän pitää ymmärtää ihmisen käytöstä, meidän pitää ymmärtää, että miten me kasvatetaan omia kyvykkyyksiämme muutenkin kuin jo prosesseja tehostamalla ja näin edespäin. Ja meillä on älykkäät työkalut, meillä saattaa olla jonkinlaisia agenttiketjujakin jopa, tällaisia niin kuin, missä me laitetaan työkaluja ketjuun ja ne tekee kaikki omia. Ne on niin kuin assistentteja meille. Joo. Ja näiden assistenttien avulla me sit pystytään niin kuin nostamaan sitä omaa tehokkuuttamme. Me ollaan konsulttimaailmassa aina sanottu näin, että konsulttibisneksellä ei pysty rikastumaan, koska se ei skaalaudu. Ja yhtäkkiä se ehkä skaalautuukin. Niin millä lailla se muuttaa sitten esimerkiksi meidän myyntiprosesseja ja tällaisia, että kuitenkin jos me myydään niin kuin tuntipohjaista toimintaa, niin silloinhan se, että vaikka me tehtäisiin nopeammin asioita, niin se ei niin kuin meille konsulttifirmoina oikein, ei se tuo niin kuin mitään lisäetua. Pitäisikö meidän mennä sitten kiinteisiin projekteihin, niin kuin kiinteähintaisiin projekteihin? Niin, vaikea sanoa. Kurvipallo. Mutta siis kyllähän niin kuin ihminen niin kuin lähestyy aina ihmistä. Ja mä en, niin kuin, vaikka me tehdään tietotyötä, niin se on aina niin kuin ihmislähtöistä niin kuin tekemistä. Ja miten vaikka just konsulttitoimistot niin kuin myy asiakkaille, niin eihän se myynti ikinä niin kuin tapahdu silleen, että ostakaa tämä, okei me ostetaan, vaan se suhde rakentuu niin kuin vuosien aikana. Ihmiset vaihtaa firmoja ja ihmiset vaihtaa niin kuin aloja, mutta silti mä muistan, että toi oli hyvä tyyppi ja siitä jäi niin kuin pehmeä olla, niin ehkä mä kuuntelen sitä ja luotan siihen. Se luottamus on se, että ihmiseen luotetaan, mutta tavallaan niin kuin digitaaliseen työkaluun ei, se on ihan eri asia. Hei, mä hiffaan tämän, tämä on niin kuin tulevaisuus. Ja tulevaisuudessa se digitaalisen vision omaaminen siellä firman sisällä, niin se on just yhdistelmä sitä, että me ymmärretään just noita kylmiä työkaluja ja niitä ketjuja, että okei, tällä agenttiketjulla me tehdään vaikka joku tosi laadukas niin kuin dokumentti tai päätös, jopa niin kuin lainmukaisia dokumentteja. Ja sitten se toinen puoli, missä tämä kokemuspohjaisuus, jos me palataan siihen kokemuspohjaisuuteen, että me ymmärretään ei ainoastaan meidän niin kuin asiakkaiden kokemus, eli jos me tuotetaan jonkinlainen digitaalinen palvelu, mitä asiakas kokee se, vaan myös meidän niin kuin tekijöiden, meidän tietotyöläisten kokemukset. Ja se, niin kuin, sitä on aina puhuttu vähän tämmöisenä pehmeinä arvoina, mutta ne on vaikeita juttuja. Joo. Toi agenttipohjaisuus on niin tosi mielenkiintoinen asia ja niin uskon, että niin se tulee olemaan niin se juttu, että niin on uusi teknologia, mikä on vähän niin liian laaja, se on vähän, että sulla on vasara ja sulla on kaikilla nauloja. Meillä on vain niin yksi iso niin GPT, mikä nyt niin hoitaa kaikkea, mutta tämä agenttipohjaisuus, se, että me niin koulutetaan ja erikoistetaan niin malleja. Et se, mikä niin vaikka tässä uudessa, niin puhutaan vaikka uusi vallankumous, niin mikä sitten tekee täysin erilaista kuin aikaisemmin on se, että aikaisemmin sä oot voinut käyttää teknologiaa sun hyödyksi. Nytten niin tarkalla ja huolellisella niin kouluttamisella ja painotuksella sä voit tavallaan kouluttaa niin lopulta jonkun muun tekemään osan sun työstä, joka niin luo niin vähän niin kuin kopiota susta. Et se, mikä on niin tosi mielenkiintoista, on, että kun
me ollaan niin tämmöisiä vanhoja miehiä tai ukkoja, mutta sitten kun on niin semmoisia ihmisiä, mitkä tulee nytten työalalle, niin se on ihan normaali, että niin kuin meillä on botti tapaamisessa, mikä nauhoittaa, kun tapahtuman toinen ottaa muistiinpanot. Ja. Meillä on joku, jonka on niin sparrata semmoista, että miten mä lähestyisin tätä asiaa. Antaa one-liner, että tee mulle frameit, niin mä jatkan siitä. Niin tästä kaikesta tulee niin semmoista nykypäivää. Ja niin se raja vaan niin siirtyy ja siirtyy ja siirtyy. Niin nykyäänkin niin meidän tälleen niin digitaalinen minä, niin se on niin huomattavasti niin tavallaan laadukkaampi kuin koskaan aikaisemmin, koska se sisältö, mitä me tuotetaan, niin on koherentimpaa, kaikki kirjoitusasut, me voidaan niin faktatarkistaa kaikkea. Ja ei tarvitse enää, niin kuin, jos on vaikka jollain niin kuin lukihäiriö tai se, että ei osaa vaikka tuottaa tekstiä hyvin, vaan tekee semmoisia wall of tekstiä, mitä kukaan ei jaksa lukea, niin vaan saa semmoisen sparrin, että kannattaa se pistää vaikka tälleen 3 osaan, ja se taas niin kuin kouluttaa sua ja niin kuin coachaa sua ajattelemaan eri tavalla, niin se niin kuin tavallaan parantaa meitä koko ajan. Mutta se on jännä nähdä, että kun ihmiset käyttää tämmöisiä työkaluja, niin mihin se tavallaan menee. Kun mietin tänään, kun mä tulin tänne, niin minkälaista mun työ oli 20 vuotta sitten. Niin mehän oltiin toimistolla ja me koodattiin tietokoneella ja me juteltiin kaverille vieressä. Se oli hyvin erilaista se työ niin kuin keskustelu kuin nyt, joka käydään hybridinä ja todella paljon niin kuin online. Mä kuulostan ihan erilaiselta ihmiseltä siitä, kun mä puhun face to face tai kirjoitan tekstiä jonnekin Slackiin tai Teamsiin. Kyllä. Luuletko, että sun kokemus sun omasta arvosta on tämän 20 vuoden aikana muuttunut jotenkin erityisesti? Joo, mutta se pohjautuu siihen, että mä oon kerryttänyt sitä kokemusta, jota mä voin niin kuin sitten hyödyntää mun työelämässä ja osaamisessa. Niin kyllä, mutta siis se kaikki liittyy siihen tavallaan niin kuin siihen uran ja minän rakentamiseen. Että se ei tavallaan niin kuin liity mitenkään niin kuin digitaaliseen minään. Mä vaan satun tekemään töitä ohjelmistoalalla. Ja oon vähän niin kuin, mä oon koko ajan niin kuin online enemmän tai vähemmän, koska tehdään digitaalisia tuotteita ja no, mä elän semmoista elämää. Joo. Mä oon yrittänyt päästä aktiivisesti eroon ajattelusta junior, senior, niin kuin tämmöiset. Etenkin sen takia, että mä oon tavannut paljon ihmisiä, ja palkannut paljon ihmisiä, jotka on paljon nuorempia kuin minä. Ja niillä on ihan häkellyttävä kyky pitää sisällään niin kuin aivoissaan isoja kokonaisuuksia ja tulla keskusteluihin, missä usein mä niin kuin koen, että monet ajattelisivat, että tänne mahtuu vain seniorit, kun ellei sulla ole niin kuin 20 vuotta kokemusta, niin et sä voi miettiä tällaisia isojen programmien niin kuin suunnanmuutoksia tai vastaavia. Ja nyt kun mä oon nähnyt, että 25-28-vuotiaat ihmiset, jotka mun mielestä on nuoria, niin on mukana siellä ja pystyy kontribuoimaan siihen tosi vahvasti, niin mun aikaisemmassa firmassa, missä mä olin, niin me aktiivisesti vietiin CV:tä pois, koska CV katsoo mun mielestä niin kuin historiaan, ja silloin se laittaa myöskin sitä vastuuta sille ostajalle, että se ostajan pitäisi jotenkin lukea siitä CV:stä, että minkälainen ihminen tämä on, ja mikä on se intohimot, ja niin kuin minkälainen identiteetti sillä on. Kontra, että me ruvettiin tekemään sellaisia baseball-kortteja. Baseball-kortti oli yksi sivu, missä sanottiin nopeasti, että mitä ihminen on tehnyt, ja että minkälainen tyyppi se on. Tykkää jutella ihmisten kanssa paljon, tai tykkää tehdä yksikseen töitä. Ja sitten siinä oli, että tässä on asiat, mitä mä nyt tällä hetkellä teen, ja tässä on asiat, mitä mä haluaisin tehdä. Ja mä muistan, kun me ruvettiin tekemään niitä baseball-kortteja, niin ihmiset monesti tuli mulle kysymään, mistä mä tiedän, mitä mä haluan tehdä. Ne oli herkullisia keskusteluja. Koska silloinhan me just niin kuin päästiin siihen identiteetin ytimeen, että kuka mä nyt olen, mikä on mun arvo nyt, ja
mikä mun arvo voisi olla huomenna ja identiteetti voisi olla huomenna, niin se oli mulle semmoista hyvinkin sisältörikas duuni, mikä mulle jää tosi vahvasti mieleen. Joo, toi on, kun puhutaan niin kuin digitaalisesta minästä ja CVstä, niin mä ajattelen ihan niin kuin täysin samalla tavalla. Digitaalinen minä ei ole niin kuin lista teknologioista, mitä minä osaan, koska ne on historiaa vähintään 5 vuoden päästä, vaan sun pitää koko ajan kehittyä ja koko ajan niin kuin oppia uutta. Ja on tärkeämpää, että miten sinä ajattelet asioista ja miten sä lähestyt asioita, kuin se, että miten sä osaat nyt. Ja. Että kun vaikka mä haastattelen paljon työkseni, niin en mä varmaan koskaan kysynyt niin kuin sitä, että mitä kieliä sä osaat, vaan miten sä... Niin kuin, ohjelmointikieliä. Niin, tai että miten niin kuin, tätä se on vähän niin kuin se perusedellytys, että pitää niin kuin olla se pohja kunnossa ja sitten niin kuin haetaan sitä potentiaalia ihmisestä, että mihin se pystyy kasvaa. Yes. Se on sitä, niin kuin, miten ihmisiä niin kuin, pitäisi palkata potentiaalin mukaan eikä sen mukaan, että mitä osataan. Joo. Ehkä siinä on paljon sellaista, niin kuin tämä potentiaalin mukaan palkkaaminen on ehkä pelottavaa sen takia, että monesti ostaja haluaa jonkinlaista vastinetta rahoilleen jo heti niin kuin etupeltoon. Vaikka meidän myynti konsulttimaailmassa onkin sellaista, että me myydään time and material, eli niin kuin toteutuneiden tuntien perusteella me saadaan sitä rahaa, niin kuitenkin meidän pitäisi laittaa jotain, eikä me ole niin kuin, meillä ei ole sellaista niin kuin toimitettavien asioiden listaa, mistä me voitaisiin jäädä niin kuin lainopillisesti vaikka jumiin, että te ette noita nyt antaneet meille, koska loppujen lopuksi se sopimus kertoo vaan sen, että tämä henkilö tulee tekemään tämän verran työtä niin kuin tässä ajassa. Niin mikä on se sitten se vastine ostajalle silloin, kun me myydään potentiaalia? Joo, mä meinasin kommentoida tuohon jo äsken, kun on eri asia mun mielestä vähän niin kuin palkata ihmisiä kuin sitten niin kuin ottaa vaikka konsulttia vahvistamaan tiimiä ja tuomaan niin kuin semmoista niin kuin tietotaitoa, mitä tiimistä puuttuu ja haastaa tiimiä. Että jos palkataan potentiaalia, niin se tarkoittaa, että se niin kuin realisoituu coachaamalla ja tukemalla ja mentoroimalla ja sitten se tuo sitä pääomaa meidän firmaa. Mutta sitten kun halutaan tiimiin vahvistuksia, niin kuin lisää näkemystä, jotain lisää, mitä siinä ei ole, niin silloinhan just niin tuommoinen konsultointi on niin kuin ihan parasta. Että on nähnyt myös tapauksia, missä niin kuin otetaan konsulttitoimistoista mukaan niin semmoista juniorimpaa, ja se on ihan hyvä, koska mutta silloin niin kuin se koulutus menee vähän niin kuin, tai mentorointi menee vähän niin kuin sen konsulttitoimiston kautta, mutta työssä oppimisena, kun se on meillä töissä. Niin silloinhan sekin menee ihan samalla tavalla. Niin. Mutta mä ehkä niin kuin erottaisin nämä, että potentiaalia pitäisi niin kuin palkata molempien työnantajana. Joo, hyvä pointti. Mä haluan niin kuin laajentaa tuosta sun ajattelua siitä, että me olemme tässä nyt ja me kerrytämme nyt dataa jo itsestämme. Jos ja mun kollega Jarkko Isokortti rakentaa esimerkiksi itsestään ihan julkisesti, on tälleen niin kuin kirjoittanut siitä, että rakentaa itsestään tämmöistä digitaalista minää. Mä sain itse asiassa häneltä sen GPT-sisällön, että minä olen Jarkon apuri ja niin kuin assistentti. Ja mä lueskelin sitä ja mä sanoin, että vitsi, tämä on kiinnostava maailman aika. Että me voidaan niin kuin oikeasti rakentaa itsestämme tämmöistä digitaalista kaksosta. Ja just niin kuin sanoit, jonain päivänä saattaa mennä jonnekin geneerisiin palveleihin niin kuin sun sijasta ja tehdä päätöksiäkin jopa. Ja ehkä tämmöisenä pull requestina, että assistenttisi teki tällaisen päätöksen, onko ok? Sitten sä voit klikkaa, että on ok. Mutta niin kuin se laittoi mut se digitaalisen minän rakentaminen laittoi mut ajattelee siitä, että siinä on sitä uhkaakin, että mitä jos sen ajatukset tuleekin yhtäkkiä niiksi vallitseviksi ajatuksiksi. Että sä niin kuin ihminen itse laiskistuu jonain päivänä ja on silleen, että no mut mä annan nyt ton ja sitten itse alkaa jo pinakolada ole mielessä ja Karibian rannat ja tälleen, koska mä tykkään ainakin siitä, että mä oon nälkäinen, niin kuin peloton, haasteita etsivä konsultti. Niin tää on niin kuin ensimmäinen askel tästä mun ajattelusta tässä digitaalisessa minuudessa. Oletko sä miettinyt tällaisia? Joo,
Mä lähestyisin tuossa niin kahta eri kulmaa, että kumpakaan ei toteudu nyt, mutta tulee vähän niin kuin toteutumaan silleen varkain, koska muutos tapahtuu hitaasti ja sitä ei huomaa, kun katsoo läheltä. Nykyään kaikilla isoilla firmoilla on semmoinen ongelma, että on dokumentaation runsauden pula. Ja ei tiedetä, mitä pitäisi etsiä sun muuta. Ja nyt kun on tullut chatbotit sun muut niin kun avuksi, niin on nähnyt monia esimerkkejä, kun joku toimija tai firma tai muu, niin pistää kaikki dokumentaationsa sinne liittyen vaikka devaamiseen tai liittyen vaikka lakivaatimuksiin tai muuta, jolloin sitten työntekijä voi suoraan niin kuin kysellä siltä, että miten mun pitäisi tehdä tämän kanssa tai mistä mä löydän tämmöistä tietoa. Mutta lopulta, kun jo nyt tiedetään, että kaikki niin kun GPT on treenattu internetistä löydettävällä datalla ja suurin osa datasta on niin kun bottien ja AI luomaa, niin se tieto vähän niin kuin tolleen keskittyy. Ja. Kun joku firma pistää niin kun datan yhteen malliin, ja sitten jos se data käy keskittymään, ja sieltä tulee niin kuin tämmöisiä Center of Excellence tai muuta, että tämä data tuleekin vähän niin kuin kaikki tuolta yhdeltä tiimiltä, niin ne tavallaan niin kuin tekee päätöksiä epäsuorasti sen kysyjän niin kuin puolesta, koska he neuvoo sitä niin kuin botin avulla. Niin se vähän niin kuin silleen saattaa varkaan muodostua semmoisia vaikka tiimin minä tai henkilön minä tai muuta. Ja se on niin kuin tosi vähän niin kuin pelottavaa, koska sä et ole kuitenkaan vastuussa, vai onko AI vastuussa päätöksestä? Ei. Joo, ei. On, ei. Jossain muistan jotain niin kuin esimerkkejä siitä, että vaikka joku lentoyhtiö oli kiistänyt, että ei ole vastuussa, koska se oli se AI-potti. Niin. Mutta toinen puoli on se, että jos me niin kuin lähdetään rakentamaan ihan niin tuommoisia botteja niin kuin tietoisesti, niin sehän on ihan siistiä, että no, otetaan tähän vaikka tämä avatar-puoli mukaan, että kun kaikkihan tykkää, kun ihmiset niin kuin avatar näyttää vähän sinulta, ja nykyään on paljon trendannut, että sä voit ostaa koristeja tai eri väristä paitaa ja muuttaa ihon väriä, hiuksia sun muuta, että ihmiset vähän niin kuin inhimillistyy sille, kelle sä niin kuin puhut. Ja. Niin se voi mennä sun puolesta palaveriin. Ja se on ihan kiva silleen, että mulla olisi tuossa niin kuin Mikko ja Pekka ja Tuomas, ja mä voisin niin kuin silleen tietoisesti sanoa, että Tuomakselle täski, otatko vastaan, ja sanoisin, että kyllä, ja ottaisin muistiinpanoja vielä eteenpäin. Ja sitten vaikka joku assari-avatar, että voisiko se vaikka niin kuin varata meille palaverihuoneita, koska sehän on ihan kaikkien turhaa ajankäyttöä, että jostain Outlookista palaverihuoneita. Niin toikin tulee vähän niin kuin hämärtymään, että ihmisten niin kuin se työminä, vähän niin kuin digitaalinen kaksonen, niin tulee enemmän ja enemmän silleen niin kuin inhimillistymään koko ajan. Ja niin tulee enemmän ominaisuuksia sun muuta. Mitä sitten, jos tämä ihminen, kenestä on tehty avatar, niin lähtee firmasta? Kuka omistaa sen avatar? Tosi mielenkiintoinen kysymys. Sitten vielä, niin kuin, siinä on vielä tämä toinen puoli, että kun toisen asian toinen puoli, että jollainhan on tämä data jo meistä. Ne on nämä niin kuin isot sosiaaliset alustat. He tietää, mitä me halutaan ja mitä me halutaan ostaa. Ja tämmöisten mallien niin kuin rakentamiseen menee niin kuin sen kouluttamiseen siis vuosikausia. Niin milloin tämä tulee, että joku Instagram sanoo, että haluatteko ostaa Nikon 2, me tiedetään, mitä se rakennetaan. Siis tässä tullaan juuri se, että kaksi asiaa tuossa just, että miten firmat rakentaa sitä omaa keihäänkärkeään, semmoinen erottava keihäänkärki siitä omasta datastaan ja ymmärryksestä ja kaikesta sitä, mitä on niin kuin vuosikymmenten aikaan kerätty, että me ollaan niin kuin sen kynnyksellä, että sitä pystytään hyödyntämään. Mutta sitten niin kuin sanoin, että jos meillä on 5 tiimiä, missä Pertsan tiimi on niin kuin tosi aktiivinen dokumentaatiossa, ja sitten muut tiimit on semmoisia enemmän tämmöisiä Kanban-tyyppisiä, että ne vaan niin kuin, se tulee hommia, ne tekee niitä, tulee tekee, ne näkee bugin, ne korjaa, mutta ne, niin kuin, ne listaa niitä asioita jonne niin kuin minnekään, ja ne ei pidä dokumentaatiota yllä. Niin sitten se on Pertsan tiimi, mikä niin kuin määrittelee sen organisaation identiteetin. Joo, ja lopulta jos vaikka Pertsan tiimissä vaihtuu henkilöt, ja se on se Pertsa, mikä on ollut siellä 13 vuotta, niin sitähän se on lopulta niin kuin
Pertsan mielipidettä eniten. Niin, ja niin kuin, miten firmat vois tätä bias tai tällaista niin kuin tiedon ja sen tietoidentiteetin puolueellisuutta varjella? Että noihan on ihan semmoisia uusia kysymyksiä, puhumattakaan siitä, että kuka omistaa niin kuin Nikon digitaalisen kaksosen SOK:lla joskus 10 vuoden päästä. Koska nyt sitä ruvetaan, tai siis sitä on kerätty jo pitkään. Mutta nyt tulee ne mahdollisuudet, nämä tämmöiset, mitä me nyt tällä hetkellä kutsutaan RAG ja CAG ja tämmöiset niin kuin tiedolla augmentointi, eli tiedolla rikastaminen, niin nyt me ruvetaan ymmärtämään sitä, että miten me käytetään sitä tietoa, mitä me ollaan kerätty pitkään. Eli ne kaikki tylsät Confluence-sivut ja niin kuin Jira backlogit ja muut, tai tämmöiset niin kuin historiat sun muut, onkin yhtäkkiä sitten arvokasta dataa. Puhumattakaan tästä meidän henkilökohtaisesti, mä sanoin, että Instagram jonain päivänä myy tiedätkö, Tuomas Leppilammen niin kuin makua, tiedätkö, koska siis tässä me tullaan yhteen semmoiseen aivan äärettömän tärkeäseen asiaan kuin maku ja harkintakyky. Eli ne on ne kaksi asiaa, mitä tällä hetkellä nämä älykkäät systeemit tai sun digitaalinen kaksonenkaan ei välttämättä ihan täysin pysty replikoimaan, koska sun maku on aina, se on niin kontekstisidonnainen, se on tunnesidonnainen, se on kokemussidonnainen. Niin mahtavaa muuten, että meillä on tällaisessa, mitä mä ajattelen, teknologia-kaverukset silleen puhuu tällaisista aika niin kuin pehmeistä asioista, mutta niin kuin sanottiin tuossa aikaisemmin, niin tämä on sitä nykypäivän. Puhutaan työidentiteetistä. Digitaalisuus on muovannut meistä pehmeämpiä ihmisiä. Mutta tuo maku- ja harkintakyky on kuitenkin siinä, että niiden arvoa ei sovi vähätellä. Joo. Ja puhuit vielä niin tuosta biaksesta, niin se data, mitä on nyt niin kuin luotu meistä, niin sehän ei ole vaan niin kuin meistä, vaan se, miten me käyttäydytään, niin se perustuu siihen, että miten me luetaan internetistä ja miten meillä on suositeltu internetistä. Ja siinä on niin kuin todella paha, niin kuin, jopa niin kuin epäsuora puolueellisuus. Niin on tosi hyvä, että nyt varsinkin näiden AI-mallien niin kuin tulemisen myötä, niin me puhutaan avoimesti siitä, että data, mitä meillä on saatavilla, on oikeasti puolueellista. Siinä on niin kuin, se suosii vähän niin kuin tämmöistä amerikkalaista valkoista miestä niin kuin stereotypiana. Ja niin se vaan on. Niin on tosi hyvä, että nyt kun tämä noussut tämä puheenaihe. Ja nyt kun niin kuin lähdetään niin kuin kouluttaa entistä enemmän, niin kuin vaikka firmat lähtee kouluttaa omia mallejaan, mitä ei voi ostaa mistään muualta, vaan koska se data on teidän. Toivottavasti kukaan muu ei omista teidän dataa, niin siinä pitäisi jokaisen firman olla todella vastuullinen ja niin kuin luoda se feedback-sykli, että jos malli antaa mulle tuommoisen vastauksen, niin oliko se hyvä vai huono? Kyllä, ja tämä niin kuin eläminen, rehellinen ja avoin eläminen näiden työkalujen ja näiden uusien kyvykkyyksien ja datan kanssa on ehkä se just, mitä niin kuin laitetaan taas pöydälle tässä. Kun me kasvatetaan meidän lapsia, me kasvatetaan niin kuin seuraavia sukupolvia tähän tietotyöläisen identiteettiin ja tähän tietoyhteiskuntaan tai tiedon jälkeiseen, mikä on sitten, tämä on ehkä toisen podcastin aihe, että mikä on tietoyhteiskunnan jälkeinen yhteiskunta, mutta me ollaan sen kynnyksellä. Se on jonkinlainen kokemusjuttu, mutta että mä paljon juttelen tosiaan mun pojan kanssa, joka on tällainen niin kuin hyvin empaattinen, ei kovin tietotekninen, ei niin kuin, se on muuten jännittävä huomio siitä, että kun lapset kasvavat tähän niin kuin laitteiden kanssa, niin se on ihan eri asia kuin me kasvettiin laitteiden kanssa. Koska silloin kun me kasvettiin laitteiden kanssa, niin silloin ne oli niin yksinkertaisia ja hölmöjä, että meidän oli pakko koodaa sinne jotain. Meidän oli pakko itse ruuvata kiinni niin kuin, emolevyyn niin kuin näytönohjaimet ja vaihtaa tiedätkö, ne hopeatahnat sinne prosessorin niin kuin, väliin ja tuollaista. Se opetti meille, se oli semmoista tietynlaista grindausta, mikä opetti meille niitä sellaisia juttuja, mitä just tällä hetkellä sitten nuoret, jotka isoäiti kysyy, että lapselta, sinähän olet koko ajan tuolla kännykällä, että autapa minua nyt tämän tietoteknisen asian kanssa.
ei kuule Instagram ja TikTok ei opeta. Että se on Joo. tiedätkö, niin kuin abstraktoitu se laite. Kyllä, voidaan vähän niin kuin sanoa, että se meidän digitaalinen identiteetti on alkanut jo niin kuin sieltä. Koska Joo. on samaa mieltä, että silloin kun me käytettiin tietokoneita, niin me kasattiin niitä. Ja jos joku käytti paljon tietokonetta, niin se myös oli niin kuin keskimääräistä niin kuin valveutuneempi tietokoneiden kanssa ja tietotekniikan ja digijuttujen kanssa. Nykyään vasta on silleen, että no, kaikki on kännykässä. Niin, just näin, joo. Mutta joo, tässä lähdin tuossa äsken tapani mukaan tangentille siitä, että on rehellinen omien virheiden kanssa. Siitä, että just poikani kanssa keskustellaan siitä, että kun lapset nyt tällä hetkellä kasvaa, niin se rehellisyys siitä, että millä lailla meidän dataa kerätään, mitä me ollaan tietoisia siitä, ja miten me jossain vaiheessa pitäisi ainakin ottaa jonkinlaista niin kuin otetta siitä, että hitto viekö, tämä on mun dataa. Että me kuullaan niitä tarinoita, että firmat on miljardia arvoisia tuolla sen takia, että niillä on meidän dataa. Miksei me olla miljoonien arvoisia tai edes tuhansien arvoisia, kun me tuotetaan sitä dataa ja meidän pitäisi omistaa se data. Et eikö se ole nyt osa meidän tätä niin kuin työkautta digitaalista identiteettiä, että me niin kuin tuotetaan ja ollaan sitä dataa omalla tavallaan. Kyllä. Me ollaan kaikki vähän niin kuin tietämättömme tehty joskus päätös alkaa käyttää erilaisia niin kuin sosiaalisia medioita sun muuta. Ja jotkut on ollut fiksumpia kuin toiset jättäytynyt pois, mutta on myös jäänyt varmasti paljon sitä niin kuin paitsi. Joo, ja siinä vaiheessa sun jokaisesta pitää tulla sellainen jonkin tason viestintäammattilainen. Joo. Eli niin kuin puolison kanssa paljon jutellaan tästä, hän on niin kuin hyvä LinkedInissä. Hän aina sparraa muakin, että vitsit, sulla on tuommoinen makea juttu, tuli joku julkaisu, mun kirjoittanut jotain tai päässyt johonkin just tällaiseen kivaa juttuun puhumaan tai muuta, niin nyt sun pitäisi kirjoittaa sinne LinkedIniin. Vaikka yleensä siis näpit sauhua kaiken maailman niin kuin kirjoittamisen suhteen, niin siitä mun omasta itsestään, siitä mun työidentiteetistä kirjoittaminen on jotenkin erityisen vaikeaa mulle. Että ehkä toikin on sellainen asia, mikä mä ainakin voisin ulkoistaa jonkinlaiselle AI-assistentille. Että mä niin kuin vaan syötän sinne meidän kalenteria ja niin kuin juttelen ehkä sellainen niin kuin vähän puolihuolimattomasti sille. Ja sitten hän se rakentaa sieltä se hiipii, niin rakentaa sitten mulle sellaisen LinkedIn-postin, taas tulee tälle pull request-ajattelulla, että joku on tehnyt muutoksen ja sitten sä pääset hyväksymään, jes, kiitos, ole hyvä. Ja sitten se menee sinne. Toi on vähän niin kuin sitä apuriajattelua. Kyllä toi niin kuin varmasti auttaa ihmisiä, mutta sitten jos kaikki käyttää jotain apuria, niin kaikki kuulostaa ihan samalle. Ja sehän on ollut vähän niin kuin yksi semmoinen iso niin kuin semmoinen, että ihmisistä tulee samankuuloisia, vähän niin kuin ihmisten niin kuin se arvo voi jopa niin kuin laskea ja niin kuin sun skillsit vähän niin kuin laskee, koska kaikki käyttää liikaa näitä AI:ta, mikä on samalla ympäri pyöreitä ja muuta. Niin siksi pitää olla niin kuin, varsinkin niin kuin tänä aikana niin ihmisten pitää olla todella paljon kriittisempiä kuin aikaisemmin. Silloin kun tuli sosiaalisia medioita, niin piti olla kriittinen, että mitä dataa antaa ja mitä ei. Ja. Nyt pitäisi olla kriittinen, että mitä kirjoittaa. Ei enää, että käyttää, vaan mitä kirjoittaa, koska kyllä nyt niin kuin huomaa jostain, että jos joku luo jonkun AI:lle tehdyn tekstin, niin kyllä se vähän maistuu siltä. Maistuu, joo. Joku kirjoitti just tuossa noin AI-kirjoitetun tekstin niin kuin uhrista ajatusviiva. Se tekee ajatusviivoja joka paikkaan. Mä tykkään ajatusviivoista. Ja nyt just joku tuli kommentoimaan tuossa, että taisi olla AI-teksti ja toi sun teksti. Sinne meni ajatusviiva. Eikä siinä mitään. Siis, se on varmasti pieni menetys tässä niin kuin kaikessa siitä, mitä me saadaan. Mutta mä oon ihan, siis kun mä näen ihmiset, kun ne kirjoittaa vaikka kiitosviestin vuosista työuran niin kuin, että tämmöisen lähtöviestin. Ja mä näen selvästi, että se on AI:n kirjoittama. Niin se menee vähän jo niin kuin
kettuilun puolelle mun mielestä, että no, tämä ei ollut mulle nyt ihan niin kiva työpaikka, kun ei viittinyt itse edes niin lähtöviestiä kirjoittaa. Että ihan suoraan sanon, että meistä on tulossa AI-lukutaitoisia, Joo. ja varsinkin lapsista, tämä onkin ihan niin kuin mielenkiintoista, että jos lapset on kasvanut siihen, että tosi paljon asioita kirjoitetaan niin kuin copyrightiin ja just tällaista niin kuin yleistä tekstiä kirjoitetaan AI:lla, niin tuleeko sitten se uusi normi? Niin. Mä muistan, kun aikoinaan käytin paljon IRCtä, niin Euroopan niin kuin eteläosasta tuli paljon, niin kuin, että ihmisten kirjoitustyyli oli kaikki pienellä, ei pisteitä. Huomasi saman tien, että tämä on täältä maantieteen alueelta. Yes. Niin tuosta voi tulla vähän niin kuin samanlainen, mutta mä en enää niin kuin näe semmoista tekstiä. Mä en tiedä, onko mä tottunut siihen vai onko niin kuin ihmiset akut kirjoittaa enemmän niin kuin oikea-oppista tekstiä. Mutta kyllähän toi on vähän niin kuin flavori. Joo, kyllä. Internetin kansalainen. Just näin, just näin. Yksi sellainen asia, mitä mä haluaisin vielä sanoa tässä näin, on se, että se tuotteliaisuus ja niin kuin, monet firmat hakee tällä hetkellä tuottavuuden parannusta näillä uusilla älykkäillä työkaluilla. Mä itse henkilökohtaisesti mietin sen niin, että jos me keskitytään laatuun ja jos me keskitytään niin kuin asioiden hyvään dokumentointiin ja kommunikointiin ja näin edespäin, niin tuottavuus tulee niin kuin sivutuotteena. Mutta ajatellaan näin, että nyt kun on näitä vibe-koodaamista ja vibe sitä ja vibe tätä, niin millä lailla se, mikä sitten suomeksi onkaan grindaus, semmoinen niin kuin puskeminen tuolla, me lyödään päätämme seinään ja opitaan asioita ja yhtäkkiä me saadaankin tosi nopeasti joku vastaus ja meiltä se grindaus puuttuu, niin tuleeko siitä tuottavuudesta sitten niin kuin, rupeeko se vähentämään meidän omaa arvoa, kun me ei olla grindattu ja me ei olla opittu sen grindauksen aikana. Meistä tulee mahdollisesti ehkä laiskempia. Ja me ei enää jakseta sitten, jos meille tulee vastoinkäyminen jossain, mikä olikaan 36 + 17, katsonpa tästä näin. Niin. Eli niin kuin... Ja saat väärän vastauksen. Niin, just todellakin, mansikka. Mutta joo, siis tämä laiskuus ja se sellainen tietynlainen niin kuin aivonystyröiden hieronta vaikeuksien kautta. Joo. Niin toi on semmoinen, mitä mä mietin paljon. Joo, mä oon puhunut tästä samasta asiasta nyt niin kuin tämmöisten alalle tulleiden koodereiden kanssa, että toiset käyttää niin kuin AI-avusteisiin niin kuin työkaluja todella paljon ja toiset on, että en halua käyttää. Niin mä en oikein tiedä, että kumpi on oikein. Mutta sen mä tiedän, että koodaus on ja tulee olemaan käsityöläisala. Ja sä opit asioita toistamalla niitä. Et jos sä pyydät AI kirjoittaa sulle loopin 17 kertaa, niin et sä opi siitä yhtään. Sä et löydä sitä niin kuin overflow-virhettä sieltä, jos et sä ole sitä itse tehnyt itse sen virheen niin kuin 17 kertaa 1000, niin sitten sä opit sen. Ja tämäkin on niin kuin vielä, että tämä on niin kuin lempiaihe, koska mä teen työtä niin kuin parantaakseni tuottavuutta löytämällä paikkoja, niin alleviivaa nimenomaan sitä, että miten tekoäly on vain työkalu, eikä mikään niin kuin silver bulletti. Että on tutkittu, että tämmöiset työkalut parantaa ihmisten niin kuin devaajien tuottavuutta. He tuottaa nopeammin, he tuottaa enemmän. Mutta sitten samaan aikaan, kun ajatellaan niin semmoista koko arvovirtaa, eli ideasta tuotantoon, niin se on itse asiassa enemmissä määrin hidastanut koko niin kuin sen tiimin tuottavuutta, koska koodia jää enemmän niin kuin pullonkaulaksi niihin katselmointeihin. Ihmisillä on kognitiivisesti raskaampaa lukea sitä koodia, mitä ei olekaan enää 100 tai 1000 riviä. Ihmiset ei myöskään luota niin paljon siihen tekoälyn luottamaan koodiin. Ja sitten myös, kun tehdään isompia julkaisuja, niin sitten myös niin kuin onnettomuudet on potentiaalisesti niin kuin isompia. Eli siksi palaa edelleen siihen kriittisyys. Ja kyllä se ehkä niin kuin vaatii semmoista senior-koodaajaa käyttämään sitä uutta työkalua nimeltä AI niin kuin tehokkaasti. Kyllä. Niin kuin Star Warsissa sanotaan, vai oliko se Star Warsissa, missä sanottiin, että with great power comes great responsibility.
taas just tämä, että jos me keskitytään siihen, että me keskustellaan paremmin, me ymmärretään toisemme paremmin, me ymmärretään syitä ja niin kuin niitä kokemuksen lähteitä paremmin, niin silloin tämä tuottavuus. Mä en ole tavannut yhtäkään koodaria, joka ei haluaisi koodata. Ei se koodaamisen nopeus ole se ongelma tai se, että se olisi tylsää hommaa. Ei, se on hauskaa, vaan se dokumentointi ja se, vaikka itse olen laatufirmasta, niin testaaminen ja niin kuin, tämä niin kuin asioiden niin kuin toistaminen ja näin edespäin. Just yksi päivä tuosta puhuin yhden meidän tällaisen niin kuin huippu tämmöisen niin kuin teknisen henkilön Samunin kanssa. Ja niin kuin hän kysyi, että vitsi kun mä oon miettinyt tässä, että tekisikö mä tämän asian näin vai näin vai näin. Eli niin kuin sillä oli 3 erilaista vaihtoehtoa siinä, että miten se jonkun rajapinnan kanssa niin kuin toimisi. Ja mä just naureskelin siinä sivussa, että no ei kyllä niin kuin työkalut sulle kerro. Että sun pitää ihan itse miettiä sitä, koska se on niin laaja alue, niin kuin se kenttä, mitä sun pitää miettiä niissä päätöksissä, kun sä teet jotain arkkitehtonisia päätöksiä. Ehkä jonain päivänä varmasti pystyy niin kuin nämä agentit ja nämä assistentit meitä siinä auttamaan. Mutta just taas kerran tämä niin kuin harkintakyky ja tämä niin kuin ihminen tietojärjestelmän osana. Eli tämä ei tule menemään siihen. Mä olen aika varma, että laitteet koodaa ja me katsotaan ja ollaan niin kuin ihmetellään, vaan niin kuin sanoin, tämä on hienovaraista käsityöpuuhaa. Ja mitä enemmän me mennään tulevaisuuteen, niin mä toivon ainakin, että koodareiden, ne ei enää mieti, että korvaako AI minut, vaan että minusta tulee koko ajan arvokkaampi. Minä olen koko ajan arvokkaampi tietotyöläinen sen takia, että mä ymmärrän paremmin, että mikä on mun rooli tässä kokonaisuudessa. Mä ymmärrän paremmin mun käyttäjää, mä ymmärrän paremmin mun kavereita ja mä ymmärrän paremmin tätä firmaa, missä mä olen töissä. Että käytetään niin kuin siihen niitä aukkoja. Joo, kyllä kaikki tämä niin kuin vaikka nyt ilvestyksen myötä, niin kaikki on niin kuin vapauttanut vain enemmän aikaa niin kuin koodareille, että silloin joskus piti itse asentaa serveri omalle koneelle, että saat lokaalin ympäristön. Nykyään sen saa niin kuin virtuaalikoneena. Nykyään meillä on valmiita tämmöisiä lambda-funktioita, tai että sä voit vaan pistää sen koodin ajaan sinne, että koodaaja pääsee koodaamaan. Ja tämä kaikki vaan niin kuin vapauttaa aikaa, mutta ei kuitenkaan poista vastuuta. Mutta siis nimenomaan vapauttaa aikaa siihen ydintekemiseen ja sille, mikä tuottaa sitä arvoa. Kyllä. Asiakkaalle ei tuota arvoa se, että meidän koodaaja tunkkaa serveriä, vaan se, että hän tekee hienon verkkokaupan, mistä voi ostaa. Niin, ja ymmärtää paremmin sitä asiakasta, joka tulee sinne. Joo, se vapauttaa aikaa myös sille. Joo. Mä oon suuri palvelumuotoilun puolesta puhuja ja tällainen. Se on niin kuin mun mielestä tosi ehkä jopa aliarvostettukin niin kuin tämmöinen tieteenala tai taiteenala. Ja itse aina kun mulla on aikaa, niin mä opiskelen palvelumuotoilua, systeemiajattelua. Ja sitten kuuntelen Esa Saarista. Ja Esa Saarinen sanoi hyvin, että kun joku tulee kysymään, että Esa, että välillä kun mä kuuntelen sua, niin mä tipun kärryiltä. Sitten Esa sanoi, että ei hätää ystävät, ei ole mitään kärryjä, ei voi tippua. Mutta joo, ihminen tosiaan tietojärjestelmän osana, human in the loop, paremmin ymmärretään meidän rooli tässä, meidän identiteetti tulee olemaan osa tätä ja nämä työkalut tulee olla osa meidän identiteettiä. Minkälaisia saatesanoja sulla on tähän näin? Onko aiheita, mitä sä haluat käsitellä vielä? Mun mielestä ihminen pitää aina pitää loopissa, että se on nimenomaan, vaikka puhutaan digityöstä ja digitaalisesta identiteetistä, niin ihmisen pitää kohtaa ihminen. Että kun ollaan puhuttu vaikka paljon siitä, että käytetään tekoälyä vaikka käymään CVtä jollain aloilla, missä tulee niin kuin tuhansia hakemuksia, niin mä en tiedä, onko se ok vai ei, se on vähän pakko, mutta se, että miten ne uutiset sitten välitetään hakijalle, niin onko se ihminen vai onko se niin kuin kone? Siihen pitäisi keskittyä, eli siihen ihmisen kohtaamiseen. Joo. Mitäs se oli silleen, että jos hyvät uutiset on ihmisen lähettämiä, niin silloin se on niin kuin
tuplasti parempi juttu ihmisille. Joo, mä luin jonkun artikkelin tästä ja siinä oli, että ihminen ei niinkään, sillä ei ole niinkään väliä siitä, että saako hän huonot uutiset koneelta vai ihmiseltä. Joo. Mutta jos hän saa hyvät uutiset ihmiseltä versus kone, niin hänellä jää niinku huomattavasti paljon parempi fiilis. Joo, kyllä. Ja mä ymmärrän sen, koska se resonoi paljon paremmin ja Joo. on niin paljon sellaisia asioita, mitä kone ei voi ymmärtää ihmisten interaktiossa, kuten tekstistä voi nähdä vähän semmoisen tone of voice lukemalla englanninkielistä, mutta kaikki äänenpaino ja mikroilmeet ja se, miten keho liikkuu sun muuta. Niin. Joo, sitten siinä on vielä se, että kun sä annat hyviä uutisia ja se toinen ihminen ilostuu ja se niin kuin reflektoi suhun, säkin ilostut ja silloin 1+1 on 3 tai enemmänkin ja silloin 2 ihmistä lähtee eri suuntaan niin kuin latautuneina ja voimaantuneina. Ja se on semmoinen niin kuin menetetty mahdollisuus, jos sitä ei käytä niin kuin ihminen ihmiselle. Että ollaan niin kuin kommunikaatiossa ja jatketaan niin kuin tämän rakentamista. Musta tuntuu, että meillä on aika paljon hommia tässä seuraavien vuosien aikana. En näe, että teilläkään SOK:lla varmaan ihan hirveästi vähenee tämä innovaation ja niin kuin uuden äärellä intoutuminen. Aiotaan jatkaa teknologian käyttämistä työn tehostamiseen jatkossakin. Vielä yhden ehkä niin kuin haluaisin sanoa, koska on tämmöinen klassinen pelko kaikilla, että tekoäly tulee korvaamaan ihmiset. Niin tekoälyhän ei tule korvaamaan ihmisiä, vaan tekoäly ehkä enemmänkin niin kuin parantaa ryhmän niin kuin velociteettia, jotta se voi tehdä vähemmällä määrällä ihmisiä sen saman asian. Ja sitähän se tehokkuus on, ja tuottavuus. Kyllä. Ja näinhän on tapahtunut koko ajan. Kaikki teolliset vallankumoukset sun muuta, niin se on vaan tehostanut ihmisten toimintaa riippumatta alasta. Niin, tämä on vaan niin kuin business as usual. Kyllä. Ja sitten mitä tulee tähän niin kuin päätöksentekoihin esimerkiksi siitä, että annetaanko me näiden älykkäiden agenttien tehdä päätöksiä meidän puolesta, niin tämä on just taas tämä, mitä me pojan kanssa keskustellaan siitä, että tulevaisuuden sukupolvien suurin päätös, mitä ne tulee tekemään, on se, että mitä ne antaa tekoälyn päätettäväksi. Joo, hyvin kiteytetty. Kiitos teille, olitte mukana meidän kanssa ensi purjehduksella, saatiin köydet laivaan ja ponttonit myös ja oli hauskaa, oli niin kuin oikein mukava keskustella aiheesta tulevaisuuden työidentiteettiä, miten digitaalisuus muovaa meitä. Ja seuraavaan kertaan Sevendos Podcast. Kiittää ja kuittaa. Kiitos kaikille.